No niin, nyt on maalasviiniä ACBC:ltä. Tää on, en tiedä koska tehty, mutta sukeet juodaan vuoden 2017 jälkeen, joten varmaan aika pitkään on hautumassa. Nyt tilannehan täällä on se, että pumppu on rikki, joten tuo uimavasana on kauheassa kunnossa. Näette tuosta ja muutenkin muutto säätöä kovasti. Tämän nimi on Unbarreled Badass. 10.9% ja 27 ibua. Tämä on ollut pitkään tuolla, tämä ei omiin suosikkeihin kuulu, niin jäänyt nauttimatta stoutit ja muut, mitkä oli samassa tilauksessa on mennyt ajat sitten jo. Mutta se on tommonen sameahko. Suodattamatonhan tässä, mitä? Tynnyrittämätön. Se ei kuulosta suomen kieltä. No, kuitenkin samea se on joka tapauksessa. Maltainen aromi. Hieman semmonen kirpeähkö. Aika maltainen maku. Ei pahempaa. Kyllä tän ennemmin juo kuin selkänsä ottaa. 3/5 viini/keppu.